Hei kaikki siellä vastaanottimien ääressä. Mun nimi on Toni Kivistö ja tervetuloa mukaan Sateet lähellä Jumalaa keskiviikkoiltaan. Meillä on hyvä porukka täällä lauteilla, jos ei nyt aivan saunan lauteilla, niin kuitenkin täällä spottivalojen loisteessa lämpimillä pehmeillä sohvilla. Ja tää on semmonen ilta, mihin ilman muuta jokainen teistä myös katsojista voi osallistua mukaan. Eli jos on jotain rukousaiheita, mitä haluaisit lähettää, niin voit, jos Facebookin kautta katot, niin voit laittaa sinne Facebookin kommenttikenttään tai sitten sähköpostilla sateetilta@gmail.com. Eli yhteen sateetilta@gmail.com, niin voit laittaa rukousaiheita, rukouspyyntöjä tulemaan, ja meillä on sitten täällä tiimi, ja yhdessä halutaan myös kantaa näitä rukouksia ja sitä aihetta, mikä sinun sydämelläsi on. Ketäs meiltä täältä löytyy? Täällä on vähän Huttusen Jakoppia ja Korpela Jounia ja Perhon Neaa, ja sitten meillä on loistavat Elena ja Ella-Maria täällä musiikissa. Ja tehdään niin, että siunataan tämä ilta, ja jos Jakob voit vaikka rukoilla tähän alkuun. Jes, rukoillaan ja annetaan tämä ilta Jumalan käsiin. Herra Jeesus, kiitos siitä, että olet kaikkivaltias kuningas. Kiitos siitä, että saadaan pyytää sinun siunausta ja läsnäoloa, Herra, tänne meidän keskelle, niin kuin jokaisen päätteen, jokaisen kotiin, jossa tämä lähetys on auki, Herra. Kiitos siitä, Isä, että sun tahtosi saa tapahtua meidän elämässä. Kosketa, Herra, sydämiämme, Herra. Näet sen janoisen sydämen, Herra, tänä iltana, ja me pyydetään, että kosketa, täytä janoiset sydämet, Herra, tänä iltana. Vastaan niihin rukouspyyntöihin, mitä meillä jokaisella on sydämessä, Herra. Ja kiitos siitä, Isä, että me saadaan pitää kiinni siitä toivosta, jonka olet lahjoittanut meille. Me saadaan pitää kiinni siitä rikkaudesta ja totuudesta, että olet hyvä Jumala tänäkin päivänä. Vaikka olosuhteet saattaa näyttää toisin, niin me saadaan luottaa, että Herra, sä olet hyvä Jumala, jolla on hyvä suunnitelma meille jokaiselle. Ja mä rukoilen, että jollekin meistä voisi tänä iltana suunnitelma kirkastua, Herra, ja sellainen päättäväisyys, Herra, palvella sinua, sitoutua sinua, kulkea, Herra, sun kanssa tämä matka täällä maan päällä. Voisi olla sellainen sitoutuminen, että Herra, että se aivan niin kuin tulisi ilmestyksenä, Herra, meidän sydämiin. Herra, kiitos siitä, että siunaat meidän keskusteluja, siunaa jokainen rukousaihe, joka tulee tänne, ja mitä me poimitaan ja yhdessä rukoillaan. Mä rukoilen, että anna meille, Herra, rukousvastauksia. Kiitos siitä, että saadaan yhdessä ylistää tänä iltana, ja ota vastaan, Jeesus, meidän ylistyksemme. Sinä yksin olet sen arvoinen. Aamen. Aamen. Mennään ylistykseen. Ella-Maria ja Elena, pari biisiä. Kiitos. Isäsi kasvoni painan, valtias luoja tän maailman. Isäni mun lapsesi sun sylisi painaudun, mestarini, kuninkaani, lähemmäs sydäntäsi. Näyttää, kuulin
voimasi näytä. Messias, kaipuuni täytä. Isäni mun, lapsesi sun, syylisi painaudun. Mestarini, kuninkaani, lähemmäs sydäntäsi. Isäni mun, on lapsesi sun, syylisi painaudun. Mestarini, kuninkaani, lähemmäs sydäntäsi. Lävistetyt kätesi, pese mut puhtaaksi. Rakastavat kasvosi, parantaa sieluni. Lävistetyt kätesi, pese mut puhtaaksi. Rakastavat kasvosi, parantaa sieluni. Isäni mun, lapsesi sun, syylisi painaudun. Mestarini, kuninkaani, lähemmäs sydäntäsi. Paimeneni on isäni, hän on kanssani aina. Laaksossa, pimeässä, en pelkäsi mitään pahaa. Paimeneni on isäni, hän on kanssani aina. Laaksossa, pimeässä, en pelkäsi mitään pahaa. Mutta mitään ei puutu. Sä pidät minusta huolen, ja isä et koskaan muutu. Sä pidät minusta huolen, sä siunat mua rakkaudellas, pidät minusta sä siunat mua rauhallas, pidät minusta huolen. Sä siunat mua terveydelläs, pidät minusta huolen. Sä siunat mua
sinusta huolen. Vain meneni on isäni, hän on kanssani aina. Laaksossa, pimeässä, en pelkäisi mitään pahaa. Multa mitään ei puutu. Sä pidät minusta huolen. Ja isä et koskaan muutu. Sä pidät minusta huolen. Sä siunaat mua rakkaudellas. Pidät minusta huolen. Sä siunaat mua rauhallas. Pidät minusta huolen. Siunaat mua terveydelläs, pidät minusta huolen. Sä siunaat mua ilollas, pidät minusta huolen. Tiedän hyvyys ja rakkaus. Mua seuraavat päivin ja öin. Tiedän viipyessään sun huoneessas aina. Tiedän hyvyys ja rakkaus mua seuraavat päivin ja öin. Tiedän viipyessään sun huoneessas aina. Sä siunaat mua rakkaudellas, pidät minusta huolen. Isäni, hän on kanssani aina. Laaksossa, pimeässä, en pelkäisi mitään pahaa. Aamen. Kiitos Ella-Maria ja Elena. Ihan mahtavaa ylistystä. Teillä on huikea lahja ja tosi kauniin ääni molemmilla. Liittynyt näköjään lisää katsojia tämän lähetyksen pariin ja myös niitä rukousaiheita on tullut, mistä sanottiin, että saa lähettää tuonne Facebookin kommenttikenttään tai sitten sähköpostilla sateetilta@gmail.com. Ja täällä on pyydetty rukousta käden paranemisen puolesta. Isä pyytää rukousta, että omat pojat sais uudistua uskossa, ja eräs henkilö kokee yksinäisyyttä ja haluaa rukousta sen takia, sen puolesta, tai oikeastaan sitä yksinäisyyttä vastaan. Mä haluan lukea psalmin
2023, ennen kuin lähdetään rukoilemaan näiden aiheiden puolesta, niin vahvasti nousi tämä, mistä ton äskeisenkin laulun lyriikat on ammennettu. Herra on minun paimeneni, ei minulta mitään puutu. Hän vie minut vihreille niityille, hän johtaa minut vetten ääreen, siellä saan levätä. Hän virvoittaa minun sieluni, hän ohjaa minua oikeaa tietä nimensä kunnian tähden. Vaikka minä kulkisin pimeässä laaksossa, en pelkäisi mitään pahaa, sillä sinä olet minun kanssani, sinä suojelet minua kädelläsi, johdatat paimen sauvallasi. Sinä katat minulle pöydän vihollisteni silmien eteen, sinä voitelet pääni tuoksuvalla öljyllä, ja minun maljani on ylitse vuotavainen. Sinun hyvyytesi ja rakkautesi ympäröi minut kaikkina elämäni päivinä, ja minä saan asua Herran huoneessa päivieni loppuun asti. Rukoillaan näiden aiheiden puolesta, ja meidän Jumala on voimallinen Jumala, ja hän voi auttaa jokaisessa tilanteessa, mikä meillä on. Haluaisiko Nea johtaa meitä rukouksia? Joo, ilman muuta. Ja mä ajattelin, voisin tähän lisäksi vielä muutaman raamatun rukousaihe, mitä on tullut veljen perheen puolesta ja lasten puolesta, ja paljon on ihmissuhteisiin liittyviä rukousaiheita, niin mä samalla muistetaan näitä asioita rukouksia. Kiitos Isä siitä, että sä oot todellinen ja sä oot suvereeni Jumala. Me halutaan Jumala tuoda joka ikinen näistä rukousaiheista sun eteen. Kiitos Isä, että sun sydän on särkynyt jokaisen tilanteen puolesta. Sun sydän särkyy ja tuntee sen kivun, mitä on ihmissuhteissa, mitä on murheissa tulevaisuutta kohtaan. Isä, me rukoillaan, että sun käsi tulisi ja koskettaisi näitä elämäntilanteita, missä tuntuu, että on ihan mahdotonta itse tuoda ratkaisuja, missä tuntuu, että murhe omien lasten puolestaan kasvanut niin suureksi, että omia ratkaisuja enää löydy. Isä, me rukoillaan, että tule sinä ja kävele näihin tilanteisiin. Tuo Isä rauhaa. Me rukoillaan oikein semmoista shalom-rauhaa perheisiin, koteihin, taloustilanteisiin. Isä, me rukoillaan näiden nuorten puolesta, jotka kokee, että koulussa on vaikeuksia, lasten puolesta, jolla on uniongelmia. Isä, me rukoillaan jokaisen rukousaiheen puolesta, että sinä, rakastava Isä, tulisit ja laskisit sun pyhän käden näihin tilanteisiin, ja sä toisit ratkaisuja. Kiitos, Jeesus, rakas. Kiitos, Jeesus, että sinä olet kuuleva Jumala. Sä olet suvereeni kuningas, jolla on avaimet kaikkiin ongelmiin. Kiitos, Jeesus. Amen. Turva, toivo ja tulevaisuus on yleensä semmoista aiheet, mitä näissäkin kaikissa rukousaiheissa ja rukouspyynnöissä käsitellään. Ja turva, toivo ja tulevaisuus, ne on jotain semmoisia asioita, mitä meille uskoville on luvattu Jumalan sanassa. Ja tällä otsikolla on myös Hyvä Sanoma Plus-lehti. Näkyy varmaan sinne ruudulle asti ainakin pienenä liparena tässä mun kädessä, mutta tämmöinen lehti, kristillinen teemalehti, jota on eri seurakunnat, eri paikkakunnilla tilanneet ja tarkoituksena levittää ihmisten koteihin, ei pelkästään uskovien koteihin, vaan myös ihan jokaiselle. Ja täällä on todella hyviä juttuja, muun muassa Matti Rekiaro, meidän seurakunnan vanhimmista veli, kirjoittanut tänne ylilääkärin näköalapaikalta hieman tästä koronaepidemiasta ja siihen näkökulmaa, ja tosi hyviä juttuja. Ja yksi kirjoituksista, mikä täällä on meidän tämän päivän yhden henkilö, joka tässä meidän kanssa on, eli Korpela Jouni. Haluaisiko Jouni vähän kertoa, että mistä tässä jutussa on kyse ja mitä sä haluaisit niinku viestiä ihmisille tämän kautta? No joo, Launosen Leevi, joka on yksi toimittaja tässä lehdessä ollut, niin soitteli tuossa ennen pääsiäistä siinä pääsiäisen tienoilla, että haluaisinko tämmöiseen lehtiin, oli suunnitteilla tämä lehti, niin antaa omia näkökulmia. Ja sitten tietysti Leevi antoi kysymyksiä ja minä niihin vastailin, ja siitä tämä juttu sitten tehtiin. Ja paljon oli tapetilla siinä, en nyt ala koko juttua paljastamaan, tietetään vähän lukijoille, mutta paljon just niitä turvaa, toivoa, mistä tämä lehden teema on, että nyt kun on tämä koronakriisi, niin
ainakin omassa perheessäni aiheuttaa turvattomuutta. Kaikki ne semmoiset rakenteet, mitä meillä perheeseen on rakennettu, koulut ja työt ja näin, niin horjuu. Niin kyllä ainakin omassa perheessä on paljon mietitty, että kuinka tästä tilanteesta selvitään. Ja tietysti itsellä on sitten näissä tilanteissa semmoinen vahva perusta on kotoa lapsuudesta jo asti. Vanhemmat ovat uskovaisia ja itse saanut tähän uskoon sitten kanssa löytää ja sieltä sen turvan. Niin näissä tilanteissahan se sitten korostuu paljon ainakin meidän perhe-elämässä. Ja niistä kerrotaan ja sitten toinen on työni kautta on tämmöisten lastensuojelutyötä teen ja monissa sen perheiden kanssa sitten tehdään työtä, missä on monenlaisia haasteita, niin korona näkyy sielläkin monella tapaa, että sitä näkökulmaa siinä myös sitten vähän avataan, että korona on kriisi terveydellisesti, mutta mulla on ehkä sitten siihen tämmöinen sosiaalinen näkökulma ja myös sitten, että tämä kriisi ei ole ohi sitten, kun sairaalat tyhjenee koronapotilaista, vaan monissa perheissä se kriisi on ihan todellinen, sitten se sosiaalinen kriisi sen jälkeen. Niin näistä asioista siinä Leevin kanssa jutusteltiin ja niistä kertoo tämä mun osio siinä lehdessä. Joo, varmaan tietysti kannattaa lukea, jos tarkempi tieto selviää sieltä, mutta ihan tämmöinen niin kuin kysymys, että sulla on hyvää näkökulmaa tähän, niin mitkä sun näkemyksen mukaan niin kuin niitä semmoisia ihan konkreettisimpia asioita, että kuinka tämä tilanne on niin kuin vaikuttanut niihin perheisiin, missä on jo ehkä valmiiksi sitä ongelmaa enemmän? No joo, mä oon sanonut monille esimerkiksi nyt Facebookin kautta monet katsottekin tätä, niin monet siellä pitää niin sanotusti meteliä, että ei saa oma lapsi opetusta tai näin poispäin. Mulla sekin on tietysti ikävä asia, jos näin on, mutta mulla ei suurin huoli ole heistä, joiden vanhemmat siellä ja pitävät omista lapsistaan meteliä, vaan mulla on suuri huoli niistä, joiden vanhemmat ei siellä ole ja pidä omista lapsistaan meteliä. Että ihan nyt tässä on tutkittu sitä asiaa, niin tämän korona-aikana, niin kun koulut on ollut kiinni, niin lastensuojeluilmoitusten määrä esimerkiksi on tosi paljon ihan romahtanut. Ja sitten taas vastavuoroisesti poliisin kotihälytysten perheväkivaltatilanteiden määrä on huimasti lisääntynyt, että siinä on ristiriita, niin se kyllä on tosi, tosi huolestuttava ollut tässä, että näin. Joo, itse olen siis koulutyössä tässä Pohjanmaalla ja kierrän tässä monen paikkakunnan kouluja ja muutaman vuoden saanut olla niin kuin siinä näköllä paikalla. Ja tiedän sen, että niin kuin tosi monelle koulu on semmoinen paikka, missä he ei tunne oloaan turvalliseksi, että on kiusaamista ja muuta ja omat ongelmansa sielläkin. Mutta sitten tietää myös sen ja on huomannut ja varsinkin tässä tilanteessa, että se koulu oikeasti on monelle semmoinen paikka, joka tuo sitä turvaa ja tietynlaisia rajoja ja aikatauluja siihen päivään ja näkee ystäviä ja sitä kautta niin kuin pysyy semmoisessa niin kuin hyvässä kiinni. Ja nyt tietysti huomenna taitaa lähteä koulupäivä taas lähiopetusta käyntiin ja mä saan oman roolini puolesta olla vähän erilaisessa tehtävässä, että menen tuonne yhdelle koululle vähän auttamaan ruokavalvonnassa, mutta että haluan kuitenkin, että me ollaan myös niin, joo, ruokavalvonnan päällikkö. Haluan myös, että ollaan niin kuin meidän seurakuntana myös omalta osalta auttamassa kouluja tässä tilanteessa. Tuo on tärkeää, että ihan, en tiedä onko tutkittu, mutta monet koulun keittäjät tietää, että maanantaina kaikista eniten menee koulussa ruokaa jostain syystä, että monesti lapset aika nälkäisiä sitten maanantaina, että silleen Toni, meet kyllä tärkeään tehtävään siellä. Että joo, jatketaan vielä tästä ja vähän muistakin näkökulmista tähän aiheeseen ja otetaan vielä sitten lisää tietysti näitä rukousaiheita. Ella-Maria ja Elena vois ottaa seuraavaksi pari biisiä. Jos koet, että haluat antaa omistasi, niin vapaaehtoinen rahalahja seurakuntalaisille tiedoksi. Tilinumero löytyy tuolta meidän
nettisivuilta seinäjohelluntaiseurakunta.fi ja Mobile Pay toimii myös ja sekin numero näkyy tuossa alla. Mutta mennään yhdessä ylistämään. Asut sydämissämme, Jeesus.
Jeesus, Suomen julistamme koko maailmalle, olet meidän Herramme. Voidaan jatkaa tässä rukousaiheella. Ja mä ajattelin, että mä jaan teille yhden ajatuksen, mikä on itsellä pyörinyt tässä viimeiset päivät. Ja ajattelin, että mä haluan oikein niin kuin pyhittää aikaa, että mä haluan ruveta tutkimaan Gideonin elämää. Ja mä en tiedä, kuinka monelle teistä Gideonin elämä on tuttu. Ootko lukenut ja tutkinut kenties 40 vuotta tai ehkä et ole koskaan kuullut. Meillä on varmaan monesta lähtökohdasta siellä ihmisiä. Ja itse on totta kai ja toki kuullut Gideonista, mutta sitten ajattelin, että mä haluan oikein niin kuin syventyä tämän miehen elämään. Ja Tuomarien kirjassa 6 puhutaan sen nimestä miehestä kuin Gideon. Ja siellä on semmoinen jännä kohta, missä Gideon kutsutaan, niin missä Herra enkeli ilmestyy Gideonille. Ja se löytyy sieltä Tuomarien kirjasta 6:12. Ja mä ajattelin, että mä ihan tästä lukisin teille muutaman jakeen. Ja anteeksi, jakeesta 11 luetaan näin. Eli Tuomarien kirje 6:6 ja jae 11 sanoo näin. Herran enkeli tuli Ofraan ja asettui suuren puun alle, joka kasvoi Opiserin sukuun kuuluvan Joasin maalla. Joasin poika Gideon oli juuri puimassa vehnää viirin kuurnassa pitääkseen viljan piilossa midianilaisilta. Herran enkeli ilmestyi hänelle ja sanoi, Herra on kanssasi, sinä urhea soturi. Ja tässähän on tilanne se, että Israelin kansa on ahtaalla. Gideon heidän mukana on tosi ahtaalla. Ne näkee nälkää ja se joutuu jopa olla puimassa vehnää. Tiedän, mitä se käytännössä vehnän puiminen tarkoittaa. Mehän ei nyt täällä, vaikka maalla asutaankin, niin hirveästi siitä tiedetä. Mutta Gideon oli mennyt piiloon puimaan vehnää. Ja hänelle ilmestyy enkeli, joka sanoo, että sinä urhea soturi. Ja me, ketkä tiedetään ehkä vähän enemmän tästä raamatupaikasta, tiedetään, että Gideonista ei tuntunut siinä hetkellä soturilta tai varsinkaan urheelta. Se oli semmoinen hetki, missä Gideon oli käytännössä vaan selviytymässä elämästään. Ja kun mä vaan rupesin miettimään tätä syvemmin, niin mä uskon, että monella meistä saattaa olla just se elämän tilanne tällä hetkellä näinä poikkeusaikoina, missä meistä tuntuu siltä, että mä vaan pyrin selviämään yhdestä päivästä. Tai me mietitään sitä, että kuinka me tullaan selviämään tästä tai huomista päivästä. Ja meidän elämästä on tullut vähän niin kuin semmoista selviämistä päivästä toiseen. Ja näiden tilanteiden keskellä Jumala lähettää enkelin ja sanoo Gideonille, sinä urhea soturi. Ja tämä pysäytti mua itseä vaan miettimään, että kuinka vähäpätöseltä joskus meistä ihmisistä saattaa tuntua. Tai meistä saattaa tuntua siltä, että hei Jumala, missä sä oot? Miksi et sä lähetä sun apua meidän elämään? Ja itse asiassa Gideon sanoo tässä samalla lailla tälle Herran enkelille, että missä sä oot ollut? Sähän näet, että meillä on vaikeaa. Missä sä oot? Ja nämä saattaa olla sellaisia kysymyksiä, mitä mekin monesti kysytään Jumalalta, että sitten kun Jumala vihdoin puhuu tai kun joku ihminen vihdoin tulee meidän luo ja sanoo, että hei sä tuut pärjäämään tästä, sinä urhea soturi, niin meidän ensimmäinen ajatus saattaa olla, että mutta Jumala missä sä oot ollut, kun mulla on ollut vaikeaa. Ja tästä mä nyt en sen enempää rupea selostamaan tätä Gideonin tarinaa, sä voit itse lukea sieltä Tuomarien kirjasta, kuinka Gideon rohkaisee itseään, kuinka Gideon laittaa testiä Jumalalle ja se tulee näkemään, kuinka Jumala on hänen kanssaan ja hän tulee jopa voittamaan sen vihollisen, mikä hänen edessä oli. Niin mulle tuli vaan tämä ajatus tänään jakaa meille rohkaisuna siitä, että miten Jumala näkee meidät. Jumala näkee meidät urheina sotureina, vaikka meistä tuntuu siltä, että me vaan yritetään selvitä meidän elämässä. Täällä kun on rukousaiheita ja kohta pyydät, että jos Jaakob meidän pastoreista voisit myös olla rukoilemassa, mutta mä haluaisin ihan rukoilla muutaman rukousaiheen puolesta. Täällä on sanottu tällaisia aiheita kuin väsymyksen ja ahdistuneisuuden puolesta, että Jeesus parantaisi äidin talousasiat. Myöskin on rukousaiheissa skitsoaffektiivisen häiriön paranemista ja ahdistuneisuuden loppumista. Täällä on todella paljon rukousaiheita ahdistuneisuudesta ja ongelmista, joita ihmiset kokee. Ja tämä voisi tietyssä mielessä saattaa olla niitä tunteita, mitä Gideonkin kantoi. Että se oli siellä piilossa ja ajatteli, että mä pyrin vain selviämään tästä, kun vihollinen painostaa. Mutta Jumala tuli ja sanoi, että sinä urhea soturi. Jumala näki sinne, kuka Gideon oikeasti oli.
niin rukoillaanko ja siunataan näitä ihmisiä, ketkä kokee tätä valtavaa ahdistusta eri elämänolosuhteista johtuvaa, että Jumala saisi tulla puhumaan, että toivoa on. Jouni. Mulla tuli vaan mieleen tässä tosi hyvä kohta, jotenkin en ole itse Gideonia nyt viime päivinä miettinyt hirveästi, mutta justiin näinhän se on, justiin vaimolle sanoin, kun tein tänne lähtöä, ja eihän tässä hirveästi ole verkkarit jalassa kotona pitänyt kotikoulua, ja niin kun ei ole hirveästi tarvinnut, tännehän me tullaan kirkkoon, mistä hienot vaatteet päälle, niin ei ole paljon ravattia tarvinnut kaulassa pitää viime aikoina. Niin yhtäkkiä olikin semmoinen, että ei vitsi viet, että voi olla korkea kynnys lähteä, vähän niin kuin Gideonille, että helpompi olisi vaan jäädä kotiin, niin kuin olla siellä vaan, ja että lähteä kohtaamaan ihmisiä, kun ei, nyt on ollut pitkään niin kuin semmoista hyvin minimissä tämmöiset niin kuin kontaktit, niin mä en yhtään ihmettele, että se on varmaan monilla, mulla ainakin on niin kuin, voi tulla semmoista ahdistusta, se on ihan luonnollinen tilanne tässä, ja, mutta siltikin näissäkin tilanteissa me voidaan Jumalalta pyytää niin kuin apua näihin tilanteisiin. En tarkoita, että mua nyt pelotti tulla Jaskaa kohta, on tosi hienoa olla, mä en ole käynyt 2 kuukauteen kirkossa, jossa mä normaalisti käyn niin kuin lähes viikoittain, eli tosi pitkät, ihan kiva istua näillä sohvilla täällä, se on tosi, tosi miellyttävä, ei sillä tavalla ahdistanut, mutta tämä tilanne on niin poikkeuksellinen nyt, että ollaan paljon kotona, joka on toisaalta sekin hieno asia, mutta että sitten voi tulla tämmöistä ahdistusta, että on vaikea esimerkiksi lähteä niin kuin ihmisten ilmoille niin sanotusti, niin se on ihan luonnollista, että jos tämmöistä niin kuin paljon nyt näitä rukousaiheita tulee, niin ei kannata niin kuin pelästyä sitä, että se on ihan luonnollista, että tämmöistä tulee. Mutta silloin on hyvä kääntyä Jumalan puoleen ja pyytää apua. Apua sitten, jos se käy ylitsepääsemättömäksi se ahdistus. Yes. Rukoillaan. Aloitanko minä vai aloitatko sinä? Aloita sinä. Mä aloitan. Herra Jeesus, kiitos etuoikeudesta rukoilla. Kiitos siitä, että rukouksessa on voima ja Herra, olet antanut meille rukouksen aseen, Herra, tänne maan päälle. Kiitos siitä, että jokainen uskova saa kantaa tuota, Herra, ja kiitos siitä, että rukous on voimallinen. Vanhurskaan rukous voi paljon, sanoo sana. Herra, kiitos siitä, että näet kaiken epätoivon, masennuksen, ahdistuksen. Kiitos siitä, että mikään niistä ei ole sinusta. Mikään niistä ei ole sinusta, vaan olet toivon, lohdutuksen ja vapauden Jumala. Herra, kiitos siitä, että näet jokaisen, joka kaipaa vapautta omaan elämäänsä tänä iltana, Herra. Kiitos siitä, että me saamme julistaa vapautta Jeesuksessa Kristuksessa, hänen täydellisessä ristintyössään. Kiitos siitä, että olet sovittanut kaikki syntimme. Kiitos siitä, että olet pelastanut meidät. Kiitos armosta, joka on tämänkin päivän yllä. Ja Herra, rukoilen, että kaikki sellainen harmaa pilvipeite, joka ehkäisee meidän näkökykyä, Herra, sinun ulottuvuuksiin, sinun näkömaailmaan, sinun näkökulmiin poistuu meidän elämästämme, Herra. Kiitos siitä, Isä, että me saamme kokea vapauden. Sä olet asettanut meidät vapaaksi Jeesuksessa Kristuksessa. Vapauta meidän mielemme, vapauta meidän tunteemme, vapauta meidän elämämme elämään sitä todellisuutta ja sitä suunnitelmaa, jonka olet valmistanut meille, Herra. Kiitos siitä, Isä, että epätoivo saa väistyä ihmisten sydämissä tänä iltana, jotka kantavat sitä. Kiitos siitä, että ahdistus saa väistyä, Herra, ja annat sen turvan, luottamuksen, uskon sinuun, jonka tahdot jokaiselle lapsellesi antaa, Herra. Kiitos siitä, että kukaan tämän illan jälkeen ei kanna turhaa syyllisyyttä ja ahdistusta elämässään, vaan saa nähdä Jeesuksen ristin täydellisyyden oman elämänsä kohdalla, Herra. Kiitos siitä, että kohtaat meitä aina ainutlaatuisesti, meitä henkilökohtaisesti, tunnet meidän elämämme, näet meidän tilanteemme, tunnet meidän hiustemme lukumäärän. Ei ole mitään salassa sinulta, ei ole mitään sitä, sellaista, mitä et tunne meidän elämässämme, vaan saamme tulla luottavaisena. Uskon, sanot sanassasi, että saamme tulla rohkeasti armon valtaistuimen eteen. Herra, kiitos siitä, että jokainen meistä tänä iltana saa tulla rohkeasti armon valtaistuimen eteen. Kokea lohdutuksen, toivon ja vapautuksen omaan elämäänsä Jeesuksen Kristuksen nimessä. Amen. Kiitos. Oliko liian pitkä rukous? Ei, se oli hyvä. Se oli hyvä rukous, aivan sopiva. Sopivan mittainen. Niin kuin sanoit ja mistä puhuttiin, niin nämä tilanteet on todellisia. Ja tässä kun rukousaiheita, itsekin tätä tietokonetta täällä plärännyt aina välillä ja katsonut, että mitä rukousaiheita, niin tosi paljon on tullut
tänään ja tämän lähetyksen aikana rukouspyyntöjä lasten puolesta, että Jeesus siunaa lapsia ja lastenlapsia on pyydetty. Ja mulla koulutyöntekijänä tämä on myös niin kuin tosi lähellä sydäntä ja haluaisin myös, että me ihan vielä otettaisiin hetki ja rukoillaan niin kuin kaikkien Seinäjoen ja koko Suomeen ja maailman lasten puolesta, että niin kuin tässä tilanteessa, kun kouluun palataan ja vaikkei mitään koronaa olisikaan, niin kuin lapset saisi löytää sen Jumalan rakkauden ja isän rakkauden ja näin. Joo. Kiitos Jeesus siitä, että sä rakastat meistä ihan jokaista ja me kaikki ollaan Herra sun lapsia, mutta sä näet noi lukemattoman monet rukouspyynnöt ja rukoukset, mitä äidit ja isät ja äidin äidit ja kaikki rukoilee Herra että siunaa lapsia, siunaa mun rakkaita lapsia ja siunaa lapsen lapsia. Herra, kiitos siitä, että mikään noista rukouksista ei mene sun niinku kuulevien korvien ohi tai mitenkään hutivaa, Herra. Sä vastaat, Herra. Kiitos siitä, että sä todellakin tuot lapsille ja nuorille semmoista niinku rakkautta, johdata heidän elämäänsä sellaisia ihmisiä, ketkä voi antaa heille rakkautta ja ystävyyttä ja läheisyyttä. Kiitos siitä, että nyt kun koulutkin taas avautuu, niin vaikkei sitä fyysistä kontaktia sielläkään, Herra niin ole, niin kiitos siitä, että me saadaan rukoilla, ettei kukaan jäisi yksin. Että Herra, jokainen lapsi, jokainen nuori, jokainen koululainen saisi tulla kohdatuksi ja saisi niin kuin tuntea olevansa arvokas ja tärkeä ja niin kuin soturi. Ja että saisi jo niin kuin pukeutua siihen identiteettiin, että jos ei ole tänään, niin vielä jonain päivänä mä oon suuri soturi. Mä koen, että voitaisiko me rukoilla opettajien puolesta ja myöskin, mä uskon, että siellä on jotenkin pastoreita ja seurakunnan työntekijöitä, koulutyöntekijöitä, ketkä katsoo tätä lähetystä. Ja tuli semmoinen ajatus, että me tarvitaan niin paljon viisautta. Mä ainakin omana itsenäni nuorisopastorina tiedän sen, että mä tarvitsen joka päivä viisautta tähän työhön, kuinka kohdata nuoria, kuinka olla siellä oikeasti läsnä. Että me voidaan tehdä paljon sisältöä tuottaa, mutta kuinka paljon se oikeasti saavuttaa, kuinka paljon se menee sinne sydämiin. Samalla lailla opettajat menee huomenna takaisin vaikuttaa lasten elämään. Heillä voi olla hyvät ne systeemit siellä. Varmaan on rakenneltu aikamoiset systeemit tätä uutta poikkeusaikaa varten, mutta se, että siellä olisi semmoinen, että ne sanat saisi mennä niin sydämiin. Niin rukoillaanko vielä, voisiko bändistä vaikka Elena, haluaisitko sä rukoilla opettajien puolesta, pastorien puolesta, tämä on aika laaja, mutta henkilöiden puolesta, ketkä on semmoisessa auktoriteettiasemassa puhumaan ihmisten elämää? Kiitos siitä, että me saadaan tuoda kaikki, ihan jokainen, ketä tuossa mainittiin, niin sun eteen tässä hetkessä. Isä, kiitos siitä, että sä tunnet kaikki meidän lasten ja meidän sisarusten ja meidän läheisten, isä, opettajat, ketkä on siellä pitämässä huolta, isä, niille meille rakkaista ihmistä, meille rakkaista lapsista. Ja isä, sä näet myös tämän opettajan työn ja viran ja kaikki pastorit ja nuorisopastorit, se ei ole helppo paikka olla. Ja sä tiedät sen ja me oikein rukoillaan, että sä voisit laskea sun voiman, isä, nyt tällä hetkellä koko Suomen opettajien ylle, koko Suomen pastoreiden ylle, koko Suomen nuorisopastoreiden ja lastentyöntekijöiden ylle. Ja mä rukoilen, Jeesus, myös, että koko Suomen vanhempien ylle. Ja isä, mä haluan kiittää siitä, että sä todellakin oot luvannut antaa meille sun voimaa. Ja tämmöisessä tilanteessa sä et jätä ketään yksin. Ja me saadaan rukoilla niidenkin ihmisten puolesta, jotka ei turvaa suhun, jotka ei usko suhun. Ja niidenkin opettajien puolesta, että nekin sais oikein kokea jotain semmoista suurempaa. Että ne sais kokea sun voiman ja sen, että sä saisit oikein ohjata kaikkia ja koko tätä huomista päivääkin, isä. Että niin kuin jotenkin tavallaan se, mitä ihmiset ehkä odottaa ja pelkää semmoista jotain kaaosta tai semmoinen huoli tai että mitä niin kuin tapahtuu. Että sä voisit vaan niin kuin laskea sun rauhan koko tämän Suomen maan ylle. Kiitos Jeesus, että sä oot rauhan Jumala ja sulla on todellakin kaikki kädessä. Mulle tuli jotenkin semmoinen ajatus tuossa, kun puhuttiin, että siis jotenkin semmoisesta valossa vaeltamisesta. Tai silleen, että vaikka me ollaan niinku kaikki nyt kotona, tai silleen, että ihmiset ei niinku
pääse ulos ja niin kuin, tavallaan on huolta, niin kuin, on huolta niin kuin monesta asiasta ja näin. Et jotenkin se niin kuin, tavallaan meille kaikille, jotka niin kuin, kuunnellaankin tätä ja katsotaan, että meillä on niin suuri voima meissä itsessä myös, minkä Jumala on meille antanut, että kun me niin kuin, ollaan valossa, siis mulla on itse asiassa, voinko me lukea ihan Raamatun paikan? Ylläänkö mä tänne? En yltänyt. Se on täällä ensimmäisessä Johanneksen kirjeessä ihan ekasta luvusta. No aloitetaan ihan tuolta jakeesta 5, mä nyt luen. Tämä on se sanoma, jonka me olemme häneltä kuulleet ja jonka julistamme teille. Jumala on valo, hänessä ei ole mitään pimeyttä. Jos sanomme, että meillä on yhteys hänen kanssaan, mutta vaellamme pimeydessä, me valehtelemme, emmekä toimi totuuden mukaan. Mutta jos vaellamme valossa, niin kuin hän on valossa, meillä on yhteys keskenämme ja Jeesuksen, hänen poikansa veri puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Ja sitten vielä toi jae 8 tuolta toisesta luvusta, että kuitenkin kirjoitan teille uuden käskyn, joka on toteutunut hänessä ja teissä, sillä pimeys väistyy ja todellinen valo jo loistaa. Et jotenkin se, että Jumala on varustanut meidät valolla, kun me ollaan tultu Jeesuksen kanssa. Tai siis meillä on niin kuin Jumalan valo meissä ja se, mitä mun mielestä niin kuin pimeys tarkoittaa, niin just tota kaikkea niin kuin masennusta ja kaikkia noita, niin kuin, oikeasti kun ihmiset on semmoista pimeydessä, niin mulle se tarkoittaa ahdistusta, masennusta, pelkoa, sairautta, kaikkea tota. Ja sitten kun meillä on se valo, niin se on taas niin kuin sen niin kuin vastakohta. Et meillä on niin kuin voimasta kaikkea vastaan, että meidän ei tarvi olla siinä ja me saadaan kokea Jumalan rauhaa ja Jumalan voimaa kaikkea, niin haluan oikein rohkaista teitä, varsinkin ketkä niinku uskotte ja kenen niinku Jeesus on teidän pelastaja, että jos siellä nyt on joku, joka ei vielä usko tai ei koe, että Jeesus elää sisällä, niin se on sulle mahdollista myös tänään, mutta tavallaan se, että se valo on sussa ja se, että sun lapset myös, niin kun, ne ottaa ja imee niin kun siitä, tavallaan, mitä meillä on myös tarjota tietyllä lailla, mitä me saadaan niin kuin Jumalalta myös, niin sitä meidän lapset myös oppii meiltä. Mä uskon, että meidän lapset myös, meidän lapset, no mun sisarukset ja teidän kaikkien lapset, ketkä saa kokea kotona sitä rauhaa ja valoa niin kuin kaiken sen pimeyden ja kaaoksen keskellä, että ne voi myös loistaa siellä koulumaailmassa ja tuoda niille opettajillekin. Niin kuin tavallaan, mä uskon, että siinä on selvä ero, että mitä niin kuin lapsille on syötetty kotona tai missä ilmapiirissä ne on ollut kotona ja ne vie niin kuin sen sinne kouluun. Ja mä uskon, että ei vaan niin kuin me ja mitä me tehdään ja mikä vaikutus meillä on meidän lapsiin, mutta myös se, mikä niillä on voima niin kuin tuolla maailmassa ja koulumaailmassa. Että kun Jeesus on lasten kanssa ja niin kuin erityisesti rakastaa lapsia. Ja niin kuin mekin ollaan Jumalan lapsia, että me voidaan niin kuin ottaa aikuisinakin se ihan itsellemme myös. Että niin, tuommoista. Aamen. Ihan mahtavaa, Elina. Mun mielestä hienoa, että jos tätä puolta meikäläinen alkoi maalailemaan niin synkkiä ajatuksia tähän, että tässä ja niin, että nimenomaan tämä valoisuus ja valo on se meidän juttu. Mulla tuli mieleen, kun puhuit tuossa, niin tämä Jeesus ja opetuslapset oli myrskyssä. Ja Pietari lähti koettelemaan onnea ja meinasi käydä, mutta kun hän sen takia, koska hän ei katsonut Jeesukseen. Mutta sitten kun hän katsoi Jeesukseen, ja kaikesta myrskystä hän selvisi, että se oli mun mielestä. Ja Jeesus kaiken myrskyn keskellä, niin Raamattu sanoo, että Jeesus nukkui siellä. Eli mikä levollisuus Jeesuksella on tämänkin ajan keskellä, että ei meillä ole niin kuin mitään hätää. Mutta hyvä, kun otit sen Raamatun kohdan tuossa, että me monesti me ollaan varmaan tämmöisiä synkkyyteen vaipuvaisia. Monesti ollaan tässä ja nähdään vaan niitä kriisejä, mutta onneksi meillä on vastaus näihin kriiseihin ja se on Jeesus Kristus. Aamen. Voitteko jatkaa yhdellä laululla? Ja tää laulu on mun mielestä oikein semmonen, että huokaistaan niinku nää kaikki jutut Jumalalle, kaikki ne rukousaiheet ja kaikki. Ja levätään niin kuin siinä, niin kuin just tässä, mitä Jumala on luvannut meille ja mitä Jumala on niin kuin antanut meille. S-
sun läsnäolossas mun sydän huokaisee. Ei kaltaista so, ei kaltaista so. Ja arkuus pelko vaihtuu sun täyteytees. Ei kaltaista so, ei kaltaista so. Sun läsnäolossas mun sydän huokaisee. Ei kaltaista so, ei kaltaista so. Ja arkuus pelko vaihtuu sun täyteytees. Ei kaltaista so, ei kaltaista so. Kohta mua taas, Jumalani, sun rakkautes on voimani. Kohta mua taas, Jumalani, sun rakkautes. Sun läsnäolossas mun sydän huokaisee. Ei kaltaista so, ei kaltaista so. Ja arkuus pelko vaihtuu sun täyteytees. Ei kaltaista so, ei kaltaista so. Kohta mua taas, Jumalani, sun rakkautes on voimani. Kohta mua taas, Jumalani, sun rakkautes. Kiitos Elena ja Ella-Maria. Hieno mic drop siihen loppuun vielä. Tämmönen suunniteltu juttu. Joo, kiitos miehet ja nainen ja kaikki te, ketkä olitte mukana. Ja kiitos myös teille, ketkä seurasitte siellä kotona tai mihinä nyt ikinä ootkaan sitten. Onneksi nuo laitteekin on semmoista liikkuvaa sorttia nykyään, että voi mennä vaikka pihalle sateisiin, jos siellä vaikka saisi semmoista ihan niin kuin sadetta. Voi olla sateissa. Mutta joo, me ruvetaan lopettelemaan tämän päivän lähetystä tähän. Ja jatkoa seuraa, nimittäin nythän on siis keskiviikko, eli lauantaina Instagramissa Seinäjoen ilta live, eli 7-8 siellä. 7-8, joo, kyllä. Ja sitten sunnuntaina aamukokous kello 11 ja skidit huomenna torstaina kello 18. Erittäin hyvä täsmennys. Skidit kello 18 huomenna. Siellä on todella hyviä juttuja ja kaikki skidit ja skidinmieliset niin kannattaa ehdottomasti katsoa. Ja ensi viikolla tietysti taas jatkuu aamurukouskokous livet, eli maanantaista keskiviikkoon 9 aamulla aina starttailee se. Ja muuten paljon puhuttiin koulutyöstä myös tässä sivussa vähän siitä, niin kannattaa kaikki koululaiset ja muutkin tietysti niin käydä seuraamassa Instagramissa semmoista käyttäjää kuin HS-koulupalvelu. Me nimittäin Nean kanssa pidämme siellä ensi tiistaina. Siellä on aina tiistaisin 3-4 Instagram-live-lähetys. Ja minä ja Nea ollaan sitten ensi tiistaina siinä, eli kannattaa käydä siellä myös seurailemassa. Kiitos kaikille ja
kattellaan. Siunausta. Siunausta.